Here's Johnny. Johnny Gaudreau. Johnny Hockey. Patrick Laine saattaa olla suomalaisille suurin Columbus Blue Jackets-nimi, mutta pohjoisamerikkalaisille se on Johnny Gaudreau. Hänet hankittiin kesällä Columbukseen pelaamaan jääkiekkoa, mutta myös organisaation kasvoiksi tuomaan Blue Jacketsille kiekollista uskottavuutta. From day one when I got here, whether it's my teammates, coaches, you know, anyone in the organization or the fans around the city, you know, everyone's super, you know, nice, helped me as much as they could, trying to get acclimated to the city. And obviously, you know, it's not the start we wanted, and I kind of, you know, want to take a little ownership for that. But you know, we just need to build off it, and then hopefully our fans can kind of stick with us a little bit here, and we can make that push past that little, you know, slump that we kind of put ourselves in here to start the season. Gaudreau tuli Blue Jacketsiin 40 maalin ja 115 pisteen kauden jälkeen. Hän on nuoren joukkueen kokenutta kaartia, eikä mikään kikkapoika enää. They have a lot of, you know, really young skilled players, and you know, and they have an older group of guys who've been here for quite some time, and you know, they want to win as well. So for me personally, I thought it was a good fit for me, and like I said, we haven't had the greatest start so far, but you know, we're just going to keep building and working on this, and you know, I can see our team getting better every day, and it's going to be fun to go through this journey with. Gaudreaun syöttötaito ja Laineen laukaus. Siinä yhdistelmä, johon Blue Jackets nojaa. You know, the way he can release it, the way how quickly he can get it off, how hard it is, and you know, how accurate it is. You know, I didn't really expect to be as wild as I was when I did see him and start skating with him and playing with him a lot more. And you know, he's got a chance to score every time he takes a shot. So for me, being a kind of a pass first guy, I think you know, we can really work well together. And obviously, you know, that chemistry needs to, you know, keep building. But I can see us, you know, being, you know, working really, really well together here. Lämpimästi tervetuloa Viaplay studioon, Jarmo Kekäläinen. Kiitos, kiitos. Voisi kuvitella, että olo saattaa olla jopa melko kotoisa, kun paikkana on Tampere ja vieressä tuulahdus Savon ytimestä Kuopiosta. Joo, mittenä. Kyllä. Vähän eri halli kuin silloin, kun mä oon Tampereella pelannut tai ylipäätään jääkiekkoa käynyt katsomassa, mutta pääsin tutustumaan MM-kisoissa ja on tämä upea halli. Minkälainen tämä aika poikkeuksellinen viikko teidän organisaatiolle on ollut, kun olette olleet täällä Suomessa sinulle varsin tutussa maassa? Tämä on ollut meille erittäin hyvä ja varmasti tervetullut viikko siinä mielessä, että meidän peli on ailahdellut ja se on käynyt itse asiassa pohjamudissa viime viikonloppuna. Ja me varmasti tarvittiin vähän tämmöistä uudelleen starttia kauteen. Vähän pystytään viettämään aikaa yhdessä ja niin kuin pelaatkin tuossa puhuu, niin pääsee vähän tutustumaan paremmin toisiinsa ja luomaan yhteishenkeä, joukkueen henkeä, harjoittelemaan muutamia ehjiä hyviä harjoituksia ennen näitä päätapahtumia. Että toivotaan, että ja uskotaan siihen, että saadaan uudelleen alkukauteen tästä. Sikäli ymmärsin oikein, kävitte myös Kimen kanssa tänään pelaamassa tennistä. Kime aina kertoo meille, kuinka kova ja intohimoinen tennispelaaja hän on. Pystytkö vahvistamaan, että näistä tosiaankin on kysymys? Kyllä, Kime on erittäin hyvä tenniksen pelaaja, huomattavasti parempi kuin minä. Hän unohtaa kyllä aina kertoa meidän pickleball-pelin tulokset, mutta tenniksessä mulla ei ole mitään mahtavaa. Hyvä tiet, me saatiin tänne. Okei, valikoiva muisti siis noissa tuloksissa Kimellä. Mutta hei, mennäänpä sitten ajassa taaksepäin. Mennään sinne kesään, kun teitte jatkosopimuksen Patrick Laineelle ja myös sitten uransa tehokkaimman kauden toistaiseksi pelannut Johnny Gaudreau otettiin teille jättimäisellä sopimuksella. Minkälainen operaatio Johnny Hockeyn hankkiminen teille oli? Ensimmäisenä kun aloitetaan tekemään listaa näistä vapaista agenteista, joka sitten vapautuu tiettynä päivänä tiettyyn kelloaikaan, niin totta kai kaverit, jotka on liiga huipulta, niin kuin Johnny Gaudreau, joka teki 40 maalia ja 75 syöttöä viime vuonna, niin hän on siellä ihan listan kärjessä ja otetaan yhteyttä agenttiin, yritetään tehdä presentaatio siitä, että miksi meille ja kärkinimet on kaikkien joukkueiden haluamia ja me ollaan tässä hiukan rakennusvaiheessa meidän nuoren joukkueen kanssa. Pari vuotta sitten me jouduttiin tekemään vaikeita ratkaisuja ja meidän runko oli kääntymässä vähän vanhaksi ja todettiin, että sillä rungolla me ei Stanley Cupia voiteta, joten me jouduttiin nuorentaa aika rankasti ja välttämättä silloin näitä ihan huippuja ei ole niin kuin paras mahdollinen ajoitus heitä
hankkia, mutta Johnny Goodrow ilmoitti meille jo hyvissä ajoin, että hän haluaisi nimenomaan tulla Kolumbukseen. Ja totta kai sen jälkeen, kun hän näin teki, niin me alettiin neuvottelemaan vakavasti asiasta ja saatiin hommat maaliin. Ja oltiin todella iloisia siitä, että hän päätti tulla meille. Ja se on kyllä näkynyt Kolumbuksessa katukuvassa kausikorttien myynnissä ja ylipäätään siinä, minkälainen into ihmisillä on jääkiekkoon ja Blue Jacketsiin. Että hän on ollut meille erittäin hyvä vahvistus. Ja mun mielestä se myös meidän nuorelle joukkueelle, mitä hän tuo tuohon päivittäiseen tekemiseen. Että kaverit näkee, että mitä vaaditaan harjoittelusta ja kaikesta siitä tekemisestä, jos haluaa olla ihan tämän liigan huippuja, niin ja se on todella hyvä esimerkki. Ja on se seuralle ihan loistava uutinen tulevaisuutta ajatellen, että tämmöinen tähtipelaaja tulee seuraan. Vaikka muitakin ottajia olisi ollut ja varmasti isommallakin rahalla, niin nyt muutkin jätkät ajattelee, että hei, Columbus on hieno paikka ja siellä rakennetaan tulevaa, niin tämähän on hieno uutinen seuran tulevaisuutta ajatellen. Kyllä, varsinkin kun me ollaan vähän oltu se yhtälön toisella puolella, että meitä on lähtenyt muutamia pelaajia ja meitä on lähtenyt myös pelaajia, joita me ei haluttu pitää, mutta niistä ei voi koskaan ääneen oikein puhua, niin siinä on saatu tavallaan turhaa lokaa siitä, että kukaan ei mukaan halua pelata Kolumbuksessa. Mutta sitten kuitenkin meidän runkopelaajista, Zach Renski, Boone Jenner esimerkiksi ja maalivahti Elvis Musliikki, on kaikki halut sitoutua pitempään sopimukseen meidän kanssa ja tykkää olostaa erittäin paljon Kolumbuksesta. Et me ollaan huomattavasti mainetta parempi kaupunki ja mä uskon, että se korjautuu nimenomaan sillä, että tämmöisiä supertähtiä haluaa tulla. No miten se minua kiinnostaa ja varmasti ihmisikin kiinnostaa, nyt kun on ollut vähän tahmeen alkukausi ollut, niin mitenkä sinä seuran pomona reagoit tämmöisiin hetkiin? Meneekö yöunet, mitkä käytät sen enemmän palavereiden pelaajien kanssa vai valmentajien kanssa? Miten sä niinku käsittelet tämmöiset niinku tahmeet hetket? No, mä käyn kyllä keskustelua valmentajan kanssa ihan tarpeeksi sillä tavalla, että ei sitä tarvii välttämättä tiivistää yhtään sen enempää pelaajienkin kanssa tarvittaessa. Mutta mulle tämä on, kun menee huonosti, niin se on mulle semmoinen epämiellyttävä tilaisuus ottaa selvää ihmisistä ja heidän luonteistaan. Jos joku alkaa osoittelemaan sormilla muita, se kertoo jotain sen luonteesta. Aika paljon ihmisiä ympärillä, jotka normaalisti taputtaa selkää yhtäkkiä, kun menee huonosti, niin muuttuu haaskalinnoiksi. Kaikki tämä selviää näin. Tämä on hyvä haaste koko meidän organisaatiolle, että miten me reagoidaan tässä. Tässä on se kasvun paikka nimenomaan, kun on vaikeuksia. Siitä löytyy se luonne ja siitä me kasvetaan sitten, jos me halutaan voittava joukko olla. Sekä tällä kaudella että tulevaisuudessa me pystytään käsittelemään tämmöisiä asioita. Että menee huonosti, joukkueella on kollektiivisesti ihan koko itseluottamus hukassa. Meidän edellisessä pelissä että hyvät pystyttiin niin kuljettaan kiekkoa tyhjällä jäällä ilman menettämättä sitä. Mutta tämä on urheilua ja urheilu on niin paljon kiinni yläpäästä ja sit kun se lähtee se lumipallo vyörymään väärään suuntaan, niin peli voi näyttää tolta. Ja sitten taas vastaavasti kaikki sujuu kuin itsestään silloin, kun itseluottamus on tapissa. Ja varmasti olet itsekin käynyt joskus näitä vuoristoratoja läpi. Mutta se, että miten siihen reagoidaan, kuinka me pystytään siitä työnteon kautta nousemaan, niin se testaa meidän joukkueen luonne. Niin kuin sanoit, haastava on ollut alkukausi alla 2 kautta, jossa pudotuspeleihin ei olla päästy. Miten sinä katsot tilannetta? Missä tilanteessa tällä hetkellä Columbus Blue Jackets on ja mitä pitää tapahtua? Pelattiin aika hyvin viime vuonna ajatellen, että meille ei ollut kauhean paljon odotuksia, koska me tehtiin nämä pelaajakaupat, mistä mainitsin, ja me nuorennettiin joukkuetta huomattavasti jo draftin kautta. Kaikki menestyvät NHL-joukkuet pitää rakentaa. Colorado Avalanche esimerkiksi. Ei ole kauhean monta vuotta sitten, kun heillä oli 49 pistettä runkosarjassa ja varasi ihan siellä kärkipäässä, varasi 40 kiinnon, niin sitten sai Cale Makar varattua. Oli 2017 numerolla 4 ja nämä pelaajat on ne runkopelaajat, jotka kantaa tuommoista joukkuetta sitten ihan Stanley Cupiin saakka. Ja sama prosessi meidän pitää käydä läpi, mutta viime vuonna me oltiin melkein 500 joukkoa, eli yhtä paljon voittoja ja tappioita, ja varmaan kukaan ei olisi odottanut, että me ollaan jo siinä vaiheessa viime vuonna. Nyt odotetaan enemmän, senkin näkyy tavallaan joukkueesta, että odotusarvot nousee, odotetaan kasvua, odotetaan parempaa menestystä, mutta meidän parhaat vuodet on vielä edessä, mutta kärsivällisyys on hankala sana tässä lajissa ja sitä ei löydy kauhean helposti meidän ympäristöstä, ei faneilta eikä kumppaneilta, mutta meidän pitää organisaation sisällä pystyä pitämään se kirkas näkymä siitä, että minne me ollaan menossa ja kasvaa joka päivä. Joo, mä näen sen kanssa teidän seuraa, kun katsoo organisaatioita, tiedän, me ollaan hyviä ystäviä ja jutellaan paljon, ja te olette oikealla tiellä. Ja teillä on paljon nuoria pelaajia, niin onko sulla semmoinen joku aika tavallaan, kun se ajatellaan nuoria pelaajia, niin onko se vuosi, pari, kolme, kun sinä odotat heiltä niin kuin kunnolla tason pelaamista, vai miten se menee sinun ajatusmaailmassa tavallaan se aikajana? No meillä on onko se, semmoista aikajana? Kyllä meillä on aika selkeä aikajana, mutta se on kuitenkin ennustamista ja me ei olla ennustajia. Ja sitten valitettavasti tässä bisneksessä ei ole
tätä pikakelausnappia. Et jos yhtäkkiä se kasvu ei tapahdukaan siinä tahdissa kuin mitä me halutaan, että me voitaisiin pikakelata, kun meitä harmittaa, että se ei tapahtunut niin nopeasti. Ihminen käy välillä läpi näitä jaksoja, että luullaan, että noustiin jo tohon, mutta sitten otetaankin yksi askel taaksepäin, että saadaan taas kaksi askelta eteenpäin. Ja siinä meidän joukkueen sisällä ja organisaation sisällä täytyy olla se selkeä visio ja kärsivällisyys tämän asian suhteen, mutta sitä pikakelausnappia ei ole, vaikka kuinka paljon haluaisi, eikä myöskään sitä kristallipalloa. Mutta totta kai me tehdään työkseen sitä, että me arvioidaan pelaajia, missä he on, missä he on vuoden päästä, missä mahdollisesti kahden vuoden päästä. Jo taloudellisesti me joudutaan tekemään sellaisia ratkaisuja, koska me joudutaan miettimään sitä, että miten meidän palkkarakenne kehittyy seuraavien vuosien aikana ja miten se mahtuu sinne palkkakato alle. Joten tämä on sitä työtä, mitä me tuolla joka päivä tehdään koko meidän johtotiimin kanssa. Puhut kärsivällisyydestä ja totta kai kyseessä on aina pitkäjänteinen projekti. Tietysti tahmeina aikoina, varsinkin mediassa, lähtee hirveät puheet pyörimään siitä, että missä kohtaa pitää kyseenalaistaa vaikkapa päävalmentajan asemaa. Ollaanko sellaisessa pisteessä teillä ollenkaan? Ei missään tapauksessa. Me, jos ajatellaan nyt, että me ollaan menty 10 peliä, ja Brad Larsen on valmentanut meille toista kautta 10 peliä, 82 viime vuonna runkosarjaa, niin meillä on 10% otanta siitä, mitä hän on tehnyt, ja 9% hänen otannastaan on erinomaista valmennustyötä, mutta en missään tapauksessa muutenkaan lähde julkisuudessa spekuloimaan tämmöisiä asioita. Valmennuksen kanssa me käydään keskusteluja. Pääasia on se, että prosessi on kunnossa, kuinka me harjoitellaan, millä tavalla me halutaan pelata. Ja sitten valmennus huolehtii siitä, että virittää joukkueen kuntoon päivästä toiseen, mutta kellään ei ole sitä nappia, millä ne saisi, tai kauko-ohjainta myöskään, mutta me tiedän, että päivittäin meillä tehdään erittäin hyvää valmennustyötä ja perusteellista ja intohimoista valmennustyötä, joka loppukädessä aina tuottaa sitten tuloksia. Jarmo, nopeasti vielä. Ollaan Tampereella, ihmisten katse totta kai keskittyy Patrik Laineeseen. Aika herkullinen asetelma, Johnny Goodrow, Patrik Laine. Miten sinä katsot tuota yhteistyötä ja potentiaalia siinä? No tavallaan siinä pitäisi olla niin kuin automaattiset kemiat. Toinen on huippusyöttelijä, toinen on huippulaukoja, mutta mun mielestä Laine on myös aliarvostettu syöttäjä, että hän osaa, näkee, aistii ja on huippuvaistut myös syöttää välillä vähän liikaakin, koska tuommoinen kutini pitäisi käyttää sitä joka kerta, kun siihen on mahdollisuus. Ja varsinkin semmoisessa tilanteessa, jos tuntuu, että ei onnistumisia tule helposti, niin mitä enemmän laukoo, niin sitä varmemmin niitä onnistumisia alkaa tulla, kun on laukaus sitä luokkaa, mitä hänellä on. Harjoituskaudella me nähtiin erittäin hyvää kemiaa heidän välillä ja he pelasivat todella hyviä harjoitusotteluita. Patrik Laine loukkaantui ensimmäisen pelin toisen erän alussa ja oli 2 viikkoa sivussa ja se ei voi olla vaikuttamatta. Ei siitä ihan tulla vaan noin vaan takaisin saman tien lähetä huipputasolla pelaamaan. Et nyt on pari ottelua mennyt ja hän on pääsemässä taas huippukuntoon ja varmasti odotetaan heidän välistä yhteistyöstään paljon vielä tällä kaudella. Kiitos oikein paljon ajastasi. Arvostamme kovasti. Tässä kohtaa siirretään Tempia sitten takaisin Tuomakselle ja Essille. Jatketaan nimittäin aiheesta Johnny Goodrow. Kiitos Hiiro. Me mennään heti aiheeseen. Johnny Goodrow, tunnettu syöttelijänä, toki viime kaudella myös 40 häkkiä. Nyt tämän kauden alussa hän on ehkä enemmän ottanut ohjaa omiin käsiinsä ja on nähty sitä maalintekijää Goodrowta, ei niinkään vielä sitä pelirakentajaa Goodrowta. Joo, ja kyllähän se hyvin paljon on myös siitä, että Laine on ollut pois. Hän on niin kuin erittäin hyvä liikkumaan, loistava kiekon kanssa, pystyy löytämään niitä välejä siellä pakkien takaa sinne taskuille. Maalierusta tässä tulee sivusta huomaan, missä on soft area, eli toi maalintekoalue, ja siinä on vapaana. Ehkä isoin asia, niin kuin hänen tämä 1-1 taito, mitä hänellä parhaimmillaan on, toi pään heiluttelu, vartalo, lähtee toiseen suuntaan, kiekko pysyy lavassa. Erinomainen pelaaja, luistelija, ja kyllähän toi on iso sainaus Kolumbuksella, kertoo ihan marketista. New Jerseyn syntynyt siellä Salemissa, ja oli isot huhut, että hän olisi Devisin pelaaja, ja saman tien sitten Jarmo tuli ja pyyhkäsi sinne takataskuun heille, että heillähän on niin kuin, Jarmolle voi nostaa hattua myös siitä, että he teki erittäin hyvän ja fiksun ratkaisun. Ei lähtenyt väkisin pumppaamaan sitä playoff-ikkunaa, kun se alkaa olemaan, niin kuin hän sanoi, että alkaa olemaan vähän vanhaa jo ydinryhmä. Silloin pitää tehdä se nopea ratkaisu, jos haluaa nopeasti saada sen seuran takaisin niin sanotusti kantaan. Eli he laittoi prospekteja tai kokeneempaa kaveria sieltä, Seth Jonesia, Jack Johnsonia, Polino, heitä siirtoikkuna auki kesällä pois, saavat draft-pikkejä ja sitä kautta ovat rakentanut. Ja onhan heillä erittäin laadukas, yksi laadukkain nuorisovaratut pelaajat tällä hetkellä. Ja
niin kuin erätavolla kuullaan, niin siellä on myös suomalaisia kehitysvalmentajia tekemässä loistavaa työtä heidän kanssaan. Kyllä, mutta hei vielä Goodrowsta. Viime kaudella 75 syöttöä Calgaryssä ja jotain sen tyyppistä hänen pitäisi nyt luoda Patrick Laineen kanssa. Okei, Calgaryssä oli kaksi maalintekijätyyppiä vierellä nyt Laineen kanssa keskenään tekemään tällaista samanlaista. No kyllä, ilman muuta. Ja kyllähän tämä, niin kuin tämä Calgary viime vuoden kenttä, niin tämä oli yksi NHL:n paras kentällinen kokonaisvaltaisin ketju, Elias Lindholm ja Matthew Tkachuk siinä 40 nyyttiä, 42-40 illasta toiseen loistavaa. Ehkä tällä hetkellä, mitä jos miettii tuota Kolumbuksen ketjua, siinä on laiden päättäjä, maalintekijä, mutta että heille ihan sitä kolmatta lenkkiä siinä on ehkä keskikaistalla tällä hetkellä vielä. Kolumbuksella ei löydy semmoista niin toista vahvaa pelaajaa, joka sentteriä pystyy jakamaan kiekkoa, pelaamaan puolustuspään vahvasti, kuten tässä Elias Lindholm, että siinä on ehkä heillä on palaset jo, siellä on Sillinger, siellä on Johnson, jotka ei ole ihan vielä siinä. Ja niin kuin Jarmokin sanoi, niin he on hyvällä matkalla, he on hyvällä tiellä. Ja pitkä sopimus, Laine, kohtuu pitkä, Goodrow, taisi olla maksimi 8 vuotta, niin siinä on hyviä aikaa vielä odotella, että tuosta noi nuoret sentterit niin tulee paras valoihin.